Ihan huomata murros, niin. Se on siellä tiistaipäivä ja... Ja... Minä lähdetään tuhlaamaan lahjakorttiin, maton etiin. Mä otin lahjakortin siis lähdette tänne tuhlaamaan ja... Ja tälleen. Ja nyt tuli leikattua nurmikkoja. Ja joo, tälleen tolleen. Joo. Kaupungista tultu, niin voisi alkaa miettimään tätä koiran koppia rakentelua. Siihen valmistelua ja... No ja tälleen. Sen kyllä märkäinä jollain lailla. Näin ikään. Joo. Ei ole mikään lämmin keli nyt ja... Kyllä tarkemmin sortseilla vielä olemaan ja... Mutta, minä pitävätään kaikille aikki mukavaa tiistaipäivän jatkoa ja palattavuutte jääneekö moikkaan.